Teosofinen seurahan on aina ollut heti sieltä alusta lähtien niin hyvin kansainvälinen. Tämä on toiminut, meitä on ollut lähes käytännössä kaikilla mantereilla Antarktista lukuun ottamatta on ollut toimintaa jo melkein sieltä 1800-luvulta lähtien. Ja heti alusta lähtien on järjestetty tämmöisiä kansainvälisiä tapaamisia. Ja seuraava on 149. kansainvälinen tapaaminen järjestetään joka vuosi nykyään Teosofiseuran kansainvälisessä keskuksessa Adyarissa Intiassa. Ja nyt tämä on siis tuossa joulu-tammikuun vaihteessa. Aiheena on käytännön teosofia ja itse muuntumisen taito. Jos et ole koskaan käynyt Adyarissa, niin suosittelen lämpimästi. Se on hyvin ainutlaatuinen paikka ja keskus. Eli konventillisesti tuossa joulun ympärillä siellä on paljon muutakin toimintaa. On nuorille, tässä tapauksessa ehkä nuori vähän lainausmerkeissä, koska nuori on alle 41-vuotias. Eli minäkin olen vielä nuori, en kovin kauaa. Ja noin 2 kertaa vuodessa on sitten kansainvälisiä nuorten kokoontumisia ja seuraavaan tuossa joulun välipäivien aikana. Ja ne on sitten seuran jäsenille tarkoitettu. Ne on ollut tosi innostavia ja mielenkiintoisia tapahtumia. Ja jos haluaa Adyariin lähteä, niin suosittelen ennen kaikkea Viisauden kouluja, joita siellä järjestetään useamman kerran vuodessa siinä ennen ja jälkeen joulun, yleensä ajoittuu ne, jotka on yleensä semmoisia 1-4 viikkoon kestäviä jaksoja, jolloin jonkun opettajan johdolla niin syvennytään jonkin tiettyyn aiheeseen, ja siellä on useita Viisauden kouluja. Tänäkin vuonna osa niihin pystyy osallistumaan myös etänä, osa on pelkästään siellä paikan päällä. Siellä on nyt tämmöinen hyvin mielenkiintoinen Viisauden koulu luvassa kuin henkisten opetusten harjoittaminen päivittäisessä elämässä, jota pitää professori Ravi Ravintra. Hän on mahdollisesti viimeistä kertaa Adyarissa, hän on noin 85-vuotias emeritusprofessori. Hän on opettanut fysiikkaa, filosofiaa, vertailevaa uskontotutkimusta Kanadassa, ja on vuosien ajan pitänyt sitten myös näitä Viisauden kouluja, ei joka vuosi, mutta aika usein. Ja esimerkiksi mun ensimmäinen kerta, kun mä kävin Adyarissa vuonna, muistaakseni vuonna 2013, reilu 10 vuotta sitten, niin meillä oli silloin Ravin kanssa opiskeltiin kuukausi vakavat kiitaa. Et se oli hyvin ainutlaatuista aikaa. Ja hän on todella hyvä opettaja, että jos teillä on mahdollisuus nähdä ja haluat esimerkiksi Ravin tavata, niin nyt voi olla viimeinen mahdollisuus. 150 vuotta juhlitaan ensi vuonna, ja silloin sen kunniaksi kansainvälisesti järjestetään maailmankongressi Kanadassa. Tätä maailmankongressia järjestetään noin 7 vuoden välein, ja se aina kiertää se paikka, että missä se on. Viimeksi se oli Singaporessa ja sitä ennen Roomassa. Joku teistä saattoi olla siellä käymässä. Ja nyt seuraavalla tämmöinen vastaava tapahtuma on sitten ensi kesällä elokuun lopussa Vancouverissa Kanadassa, aika pitkän matkan takana, mutta jos on Kanadassa joskus kiinnostanut matkustaa, niin nyt on myös tämmöinen hyvä syy lähteä käymään. Tuossa tämän aiheena on
kohti oivallusta ja koko kokonaisuutta meidän roolimme tulevaisuuden muotoilemisessa. Eli on aktiivista kansainvälistä toimintaa, ja jos teillä on suinkin joskus mahdollisuutta osallistua johonkin näistä tapahtumista, myös Euroopassa on paljon, esimerkiksi Nardenissa on keskus, jossa järjestetään joka vuosi monia mielenkiintoisia seminaareja, kursseja, retriittejä. Ehdottomasti kannattaa lähteä. Jos on hiukaakaan on kielitaitoa ja pikkusen taskussa rahaa, jos on seuran jäsen niin, ja halukas lähteä, niin on myös mahdollista hakea stipendiä seuraa. Se ei ole kovin paljon, se ei missään tapauksessa kustanna niin kuin osaa, ei kustanna sitä koko matkakustannuksia, mutta joskus voi saada hieman tukea, jos haluaa lähteä. Mennään sitten itse tähän aiheeseen, eli tiedon muuntaminen viisaudeksi. Ja tämä on meille ehkä semmoinen peruskysymys, minkä äärellä me ollaan teosofisessa seurassa. Me ei haluta pelkästään lukea ja kuulla asioista, vaan useimmat meistä haluaa, että se tieto muuntuisi viisaudeksi ja näkyisi jollakin tavalla meidän elämässä. Kuitenkin niin aika tavallinen tilanne on, mistä teossa seuraa monesti kritisoidaan, on, että meillä on niin paljon sitä teoreettista materiaalia. Puhutaan paljon, mutta se käytäntö jää vähäisemmäksi. Ja, itse ajattelen, että se käytäntöön, tiedon vieminen käytäntöön, tiedon muuntaminen viisaudeksi, niin se ei ole helppoa, vaan se vaatii meiltä jatkuvaa harjoittelua, kärsivällisyyttä. Mä koitan tässä luennon aikana niin joitakin asioita siitä prosessista niin nostaa esille. Mä aloitan usein luennot tällä lainaukselta Buddhalta. Älä usko mitään, riippumatta siitä, mistä sen luet tai mistä sen kuulet, vaikka minä sanoisin sen, ellei se ole sopusoinnussa oman järkesi ja kokemuksesi kanssa. H.P. Blavatsky sanoo saman asian teosofian avaimessa hieman eri sanoin, paljon tiukemmin, kuten hänen luonteelleen niin kuuluu. Älyllisesti laiskalle tai tylsälle täytyy teosofian pysyä arvoituksena, sillä älyn maailmassa samoin kuin henkisessä täytyy jokaisen ihmisen edetä omiin ponnistuksiin. Buddha ja Blavatsky ilmaisee täysin saman asian, mutta hieman eri sanoin. Buddha viittaa, että mitään ei pitäisi hyväksyä, ellei se käy sopusoinnussa oman järken ja kokemuksen kanssa. Se hankaluus on, että jos me ei käytetä järkeä, niin me ei koskaan tiedetä. Jos meillä ei ole kokemusta, me ei koskaan tiedetä. Me tarvitaan sekä järjen käyttöä että kokemusta, jotta se viisaus kehittyisi. Yksi iso kysymys on, että mitä on edes tieto? Se on kysymys, joka on varsin vaikeasti määriteltävissä. Filosofit on yrittänyt vastata tähän kysymykseen monella tapaa, ja filosofit on ajatellut asiaa näin, että tieto on perusteltu tosi uskomus. Uskomus viittaa siihen, että se on jotakin semmoista, mihin henkilö uskoo, että se on totta. Eli se on tosi, se vastaa jollakin tapaa todellisuutta, sen on oltava totta, ja se on perusteltu. Mulla on hyvät syyt tai todisteet, jotka tukee uskomusta. Esimerkiksi niin mä tiedän, että
maapallo kiertää aurinkoa. Me kaikki ehkä tiedetään se, mutta ihmiset ei aina uskonut sitä. Että se meidän, miten itse havaitaan, on se, että aurinko kiertääkin maapalloa. Tai että aurinko kiertää taivasta, ei me edes tiedetä maapallosta. Mutta kaikki tieteellinen tieto viittaa siihen, että maapallo kiertää aurinkoa eikä toisinpäin, ja siksi minulla on hyvät perusteet uskoa, että asia on näin. Me voidaan ajatella, että parinkin puhutaan henkisestä tiedosta, että tiedossa on paljon asteita. Meillä on aistivaraista tietoa, tietoa, mitä me ollaan itse nähty tai kuultu. Meillä on järkeilyyn pohjautuvaa tietoa, minkä me ollaan ehkä voinut oivaltaa asiasta. Esimerkiksi se, että aurinko on aurinkokunnan keskipiste ja maapallo kiertää sitä, niin on osittain niin järkeilyyn pohjautuva tieto. Se on tieto, joka sopii havaintoihin, mitä on tehty. Mutta kun mennään henkiselle puolelle, niin meillä on myös muunlaista tietoa. Me voidaan puhua mystisestä tiedosta, jota on ehkä se sisäinen tieto, intuitiivinen tieto. Ehkä voisi ajatella, että myös selvänäköinen tieto voisi olla tällaista. Sitten meillä on jotain, mikä ylittää sen tavallisen tiedon. Transcendenttista tietoa, joka on perimmäisen ykseyden oivaltamista, ehkä yhdellä tapaa sanottuna, joka on siis sitä jumalallista viisautta, eli teosofiaa. Mitä on viisaus sitten? Et viisaus on jotain enemmän kuin tieto. Mitä mä tähän nostin esille, on ehkä sellaisia yleisesti, mitä yleisesti ajatellaan, mitä viisaus voisi olla, miten viisautta voi määritellä. Sehän on hieman vaikeasti määriteltävä ilmiö tai käsite. Mutta voisi ajatella, että se on sitä tiedon taitavaa käytännön soveltamista. Että jos tieto kertoo, että mitä, niin ehkä viisaus vastaa kysymykseen milloin ja miten. Yksi hyvin karkea esimerkki on, että me tiedän, että tomaatti on hedelmä, mutta mä tiedän, viisautta on ehkä se, että mä en laita sitä kuitenkaan hedelmäsalaattiin, vaan sillä on ehkä toisenlainen rooli. Mut se edellyttää myös ehkä semmoista niinku arviointia ja erottamiskykyä. Se edellyttää tunneälyä. Ehkä empatiaa, myötätuntoa, itse ymmärrystä, että ymmärrän, että mitä minussa tapahtuu. Ja sitten sen jotenkin, että mä osaan toimia sosiaalisissa suhteissa tai tavalla. Viisa tarkoittaa myös nöyryyttä ja avointa mieltä. Sokrateen mukaan viisaus alkaa sen jotenkin tunnustamisesta tai tietämisestä, ettei tiedä mitään. Että jos usko jo tietävänsä kaiken, niin silloin viisauden syntymiselle ei ole mahdollisuutta. Viisaus ottaa huomioon myös etiikan ja se näkee asiat laajemmasta kokonaisuudesta. Jonkinlaista näkökulmaa elämään. Ne on ehkä asioita, mitä me halutaan harjoitella, kun me lähestytään viisautta. Mä koitin sitten palastella sitä, että miten se omassa elämässä, jokaisen meidän kohdalla se viisastumisen prosessi voisi mennä. Ja tämä on mun tämmöinen muodostama prosessikaavio.
tuossa luennon jälkeen toivon teiltä sitten palautetta, että meneekö se näin vai onko jotakin asioita, mitä mä en ottanut huomioon. Varmasti on sellaisia asioita, mitä en ottanut huomioon. Tarvitsisin vähän teidän apua sitten tämän ajatuksen kehittämiseen. Mutta tässä on erilaisia vaiheita, jotka on ehkä niin kuin tiedon vastaanottamista, tiedon analysointia, tiedon sisäistämistä, tiedon vieminen käytäntöön ja kokemuksesta oppiminen, ja tästä synteesinä syntyy viisautta. Ehkä. Tämä on ehkä tämmöinen jatkuvasti syvenevä kehä, joka mahdollistaa sen omakohtaisen viisauden syntymisen, tai ehkä paremminkin niin kuin spiraali. No mistä se lähtee liikkeelle? Tarkastellaan tätä prosessia ehkä semmoisen henkisen tiedon kannalta, että miten henkinen polku on lähtenyt liikkeelle ja miten se lähtee kehittymään elämäksi. Ja monesti se lähtee siitä, että mä saan jostakin tietoa. Se tulee alussa niin kuin mun ulkopuolelta. Päädyn tulemaan tämmöiselle luennolle tai mä löydän mielenkiintoisen kirjan kirjastosta. Käyn ehkä jotakin keskustelua jonkun ihmisen kanssa, mutta mulla on joku ulkoinen tiedon lähte, mikä saa tai joka saa sen ajattelun heräämään. Mulla itselle se on ollut se, että mä oon aika nuorena kiertänyt kirjastosta ja löytänyt kirjan, joka oli sille, vau, tämmöistäkö on olemassa. Mutta tämä ensimmäinen vaihe, niin jos mulla ei ole korvat auki, jos mun mieli ei ole vastaanottavaisessa tilassa, niin vaikka se joku heittäisi mua päähän sillä kirjalla, niin se tieto ei mene perille, jos mä en ole valmis sitä vastaanottamaan. Eli mun täytyy olla oikea hetki sille. Ja se näyttää, että se oikea hetki tulee vähän niin kuin eri vaiheessa niin kuin eri ihmisille. Jos se hetki ei ole oikea, niin ihan turha yrittää käännyttää esimerkiksi ketään. Mutta silloin kun ihmisen mieli on avoinna, niin me voin antaa, silloin syntyy ehkä mahdollisuus sen tiedon vastaanottamiseen. Silloin oikeastaan se tarkkaavaisuus on automaattisesti läsnä. Eli ainakin mulla silloin, kun mä kiinnostun niistä asioista, se uteliaisuus oli ihan valtava. Ei mun tarvinnut pakottaa mun keskittymistä millään tapaa, vaan se oli paremminkin sitä kaiken niin kuin ahmimista siinä niin kuin alkuvaiheessa. Ja se mun kohdalla se oli niin kuin ahmimista. Joku voi olla vähän rauhallisemmin syövä ihminen, se on täysin ok myös, voi olla paljon parempikin. Mutta ensi vaiheessa se on ikään kuin, mä voin verrata sitä niin kuin ruoan sulatukseen, se lähtee siltä, että mä joudun ehkä saan jonkun aistikosketuksen, koskettaa mun suuta, ja sitten seuraavassa vaiheessa tulee se ehkä se pureskelu, että mitä tässä nyt oikeastaan niin kuin olikaan. Ja se tarkoittaa sitä, että mä analysoin sitä oppimaan, mitä mä oon kuullut tai mitä mä oon lukenut. Yritän mennä sen tekstin taakse, sanojen taakse, pois pintatasolta itse siihen niin kuin syvempään merkitykseen. Tämä on asia, mihin joskus pitää ihan niin kuin todella pysähtyä, ja varsinkin jos on vaikea asia, niin tälle vaiheelle pitää ottaa aikaa, koska jos me missataan niin kuin joku näistä vaiheista, niin ei oikein voi mennä enää eteenpäin, vaan sen asian äärelle pitää pysähtyä. Tässä vaiheessa niin apukeinoja voi olla jonkinlainen visualisointi, esimerkiksi diagrammin piirtäminen siitä asiasta. Tiedän esimerkiksi korkeamman kolminaisuuden ja alemman nelinäisyyden.
se on yksi tapa, mikä auttaa mua hahmottamaan asiaa. Ja se olisi hyvä, että mä itse osaisin piirtää tällaisia diagrammeja ja kaavioita. Että helposti mä katson muiden tekemiä, mutta mun oma ajattelua virittää enemmän silloin, kun mä teen itse niitä kaavioita. Tai jos mä yritän ilmaista sen asian niin omilla sanoilla, teen ehkä kysymyksiä, jos mä luen jotakin kirjaa, niin mä teen sille kysymyksiä mielessäni sinne kirjoittajalle ja mietin, että mitenköhän se kirjoittaja vastaisi. Jos mä oon luennolla, mä oon käydä sitä keskustelua luennoitsijan kanssa ja sen ryhmän kanssa, kenen kanssa mä kuuntelen sitä luentoa. Ja eli pureskelu, sitten ehkä sen tiedon niin kuin sulattaminen, missä on eri vaiheita. Eli sitten kun mä oon ymmärtänyt, mitä on sanottu, niin seuraava vaihe on sitten, että no mitä se mun omassa elämässä tarkoittaa tämä asia. Eli sitten aletaan jo lähestymään sitä käytäntöä, mitä se mun omakohtaisessa elämässä niin kuin voisi tarkoittaa. Jos on joku teoreettinen asia, niin se voi auttaa mua hahmottamaan kokonaisuutta, mikä on jo niin kuin arvokasta. Se voi olla myös jokinlainen käytännölliseen elämään liittyvä asia, jos mä mietin ehkä sitä, että miten se mun nykyarjessa voisi elää. Ja se yleensä tarkoittaa sitä, että mun on opittava niin kuin elämään kysymyksen kanssa. Annie Besant on sanonut, että lue 10 minuuttia ja ajattele 10 tuntia. Tämä on harjoitus, jota on kovin vaikea toteuttaa. Että ainakin mulla on ollut se, että mä helposti luen ja luen ja luen ja luen vielä vähän lisää. Ajattelurooli on sitten jäänyt pienemmäksi. Pahimmillaan tämä on ihan niin kuin päinvastoin, että mä oon lukenut 10 tuntia ja ajatellut 10 minuuttia. Ja se on ehkä niin kuin siinä vaiheessa niin ollut ihan ok. Että olen pitänyt vaan imeä sitä mahdollisimman paljon sitä informaatiota. Ajatteluprosessi tuli sitten vähän myöhemmin niin mun henkilökohtaisessa elämässä. Mutta tosi tärkeää, että mä opin niin pysähtymään niiden asioiden äärelle. Mä kannattelen niitä kysymyksiä mielessä pitkin päivää, en pelkästään silloin, kun mä niin luen. Mutta sitten niin jotakin harjoituksia, mitä voi tehdä, on semmoinen kuin meditatiivinen lukeminen. Lukeminen voi olla niin meditaatioharjoitus. Se tarkoittaa, se vaatii sen, että on ehkä sopivasti aikaa pysähtyä sen tekstin äärelle. Jos mieli on täynnä muita kysymyksiä, tämä voi olla hieman hankalaa sitten päästä kovin syvälle siihen harjoitukseen. Että ehkä vaatii myös mielessä sellaisen sopivan tilan ja paikan. Mut sitten mä luen. Mä valitsen jonkun tekstin. Luen hetken. Koitan nostaa sieltä niitä ydinajatuksia, pysähdyn niihin kohtiin, mitkä jotenkin puhuttelee mua, mietin mitä se tarkoittaa. Ja sitten se kuuluu myös niin kuin hiljentyminen sen tekstin ja sen ajatuksen älkeen. Ajatusprosessi, mitä tämä tarkoittaa, mikä tässä puhuttelee. Koitan mennä mahdollisimman syvälle siihen asiaan. Ja hiljentyminen jotenkin sen tiedon. Tai mietin lauseen ehkä äärelle. Eli tässä vaiheessa olen alkanut sulattamaan sitä ravintoa. Jos me mietitään sitä ravitsemusta, niin sekin on vasta niin ensimmäinen niin vaihe. Sitten se täytyy kulittaa mun soluille, jotta mun solut niin pärjäisivät. Ja se ehkä tarkoittaa sitä, että sen täytyy alkaa niin kuin viemään sitä teoriaa enemmän sinne käytäntöön ja testataan, että mikä toimii oikeasti mun elämässä. Ja tässä pitää kartoittaa kokemusta. Meidän
kansainvälistä presidenttiä Tim Boydia haastateltiin hiljattain, ja häneltä pyydettiin, että jos kaiken sen tuon kokemuksen pohjalta antaisit joitakin neuvoja ihmisille, niin mitä sanoisit? Ja hän mietti hetken ja sanoi, että aloita jostakin, tee jotain. Eli lähdettävä liikkeelle jostakin. Se voi tarkoittaa ihan sitä, että okei, no, te olette tehneet jotakin, te olette tullut tänään paikalle kuuntelemaan tätä luentoa. Mutta sitten ehkä se seuraavaksi, että mitä sä teet seuraavaksi, kuinka mä lähden harjoittelemaan niitä asioita omassa elämässäni. Nykyään jos luette jotakin vaikka mindfulness-kirjallisuutta, niin siinä aina kuvataan joku asia ja sitten tulee harjoitus niin selkeästi siinä. Ja sitten te voitte vaikka äänittää sen, lausua sen tekstin ja puhelimella äänittää sen asian, ja sitten kun asia on niin jo, sitten kun se on äänitetty, niin te voitte vaikka kuunnella sitä harjoitusta ja tehdä sitä sellaisen niin kuin meditaation harjoituksen. Ja meidän teosofisessa kirjallisuudessa aika harvoin on tämän tyyppisiä niin kuin harjoituksia. Että jos te luette tarkasti, niin ne on siellä kuitenkin. Varsinkin niin Annie Besantin kirjoista löytyy tosi paljon harjoituksia, mitä hän ihan niin kuin mainitsee niin kuin harjoituksena. Mutta jos tämä vaan luet nopeasti, niin sä et ehkä hoksaa sitä, että on itse asiassa harjoitus, jota pitää niin kuin kokeilla ja lähteä tekemään. Vaikka siellä ei olisikaan niitä harjoituksia, niin mä voin käyttää omaa älykkyyttäni ja miettiä, että miten mä voisin harjoitella tätä asiaa elämässä. Eli täytyy olla ikään kuin tutkija, joka lähtee suunnittelemaan semmoista tieteellistä koetta, että miten mä voisin tutkia tätä ilmiötä niin kuin omassa elämässäni. No, seuraava vaihe on se kokemuksen hyödyntäminen. Eli sitten täytyy tavallaan pystyä reflektoimaan sitä omaa kokemusta. Eli mitä mä oon oppinut? Mitä se mun kokemus kertoo ja mitä se ei kerto? Onko se millään tavalla suhteessa tähän asiaan? Tämä on ehkä niin kuin prosessi, että mä joudun hyväksymään semmoisen, että asiat ei tule valmiiksi ihan hetkessä. Tämä on mun mielestä tutkimusmatka, joka kestää koko elämän. Ne asiat ei tule, mä en saa päästä niin kuin perimmäisten kysymysten äärelle kovinkaan nopeasti. Tämä on hyvin hidas prosessi, joka vie, nähdäkseni se vie vuosia ja vuosikymmeniä. Meidän täytyy oikeasti olla kärsivällinen tämän asian kanssa. No, tämä ei ole helppo polku. Joitakin esteitä, on varmasti muitakin esteitä, on tässä aika kaksi. Yksi on ehkä semmoinen tiedon ylitarjonta. Ylipäätään me eletään nykyään sellaisessa maailmassa, jossa on ihan valtavasti informaatiota. Koko ajan meidän mieltä viritetään niin kuin erilaisilla niin kuin ärsykkeillä ja erilaisilla niin kuin tiedoilla, jossa on hyvin hankala oikeasti pysähtyä kunnolla minkään asian äärelle. Ja silloin, kun me yritetään pysähtyä, niin muut asiat vie meidän huomioon aika nopeasti. Eli tämä on hyvin haastava asia, mutta se ei rajoita pelkästään tuohon ulkomaailmaan, vaan tämä tulee mukaan myös siihen henkisiin harjoituksiin. 100 vuotta sitten oli kovin vähän teosofista kirjallisuutta, ylipäätään henkistä kirjallisuutta. Nykyään niin suomenkin kielellä on 100 kirjoja, ehkä jo etäli ihan 1000 olla, mutta he saattaa mennä jopa niin kuin 1000 raja rikki. Vaikka mä haluaisin lukea kaiken sen vaikka suomenkielisen kirjallisuuden, mitä on tarjolla pelkästään teosofiasta, jos mä joka päivä luen 2 tuntia, niin mä luulen, että yhden ihmisen elämä ei riitä kaiken sen kirjallisuuden lukemiseen. Sitten jos mä liitän siihen vielä kaiken muun kirjallisuuden, lähden lukemaan Platonin Koottuja
teoksia ja muiden filosofien kirjoittajia tutkimaan vertailevasti Intian filosofioita, niin on aika iso kirjasto luvettavana. Kuinka mä sieltä löydän sen olennaisen tiedon, on iso kysymys. Ja mulla ei ole siihen oikeita vastauksia. Mutta sitten ongelma on myös vääristynyt tieto. Että se, mitä mä luen, niin onko se aina, se voi olla sinne päin, mutta onko se niin kuin koko totuus? Ja aika usein se, mitä mä luen, niin se on jollakin tavalla olla ihan oikeita asiaa, mutta se on yleensä osittainen näkökulma. Aika paljon olette ehkä myös huomannut, että nykyään on paljon ihmisiä, jotka haluaa olla henkisiä opettajia. Se on ihan ok ja mun mielestä varsin kunnioitettava tavoite. Me eletään aikakaudella, kun me tarvitaan miljoonia henkisiä opettajia. Mutta kuka on oikeasti sellainen ihminen, että hänellä on edellytyksiä sellaiseen rooliin ja kuka on valmis kulkemaan sen matkan ja harjoittaa itseään niin kuin vuosikymmenien ajan, jotta hän olisi niin kuin hyvä henkinen opettaja? Ei välttämättä niin moni. Ja minkälaisia motivaatioita kullakin on, niin sitä en tiedä. Mutta nuokin, vaikka opettaja ei olisi täydellinen, niin se ei oikeastaan haittaa. Vaan kaikki, mä itse ajattelen, että jokainen opettaja, jonka mä olen kohdannut, on kuitenkin ehkä mua pienen matkan auttanut eteenpäin. Vaikka mä olisin sitten jossakin asioissa hyvinkin eri mieltä hänen kanssaan, niin jollakin on kuitenkin yleensä ollut jotakin tärkeää sanottavaa. Meidän pitää olla kovin mustavalkoinen niin kuin tässä asiasta, vaan ottaa se hyvä vastaan, mitä mä olen, mitä tämä ihminen niin kuin voi antaa. Tässä on kuitenkin hyvä pitää silmät avoinna ja yksi haasteen matkalla tämmöisissä henkisissä piireissä on erilaiset lahkot. Ne voi olla hyvinkin selkeitä tai joskus ne vähän hienovaraisemmin toimivia lahkoja. Yksi semmoinen ehkä kysymys, mitä voi ehkä tunnistaa lahkoon, että onko siellä vain yksi totuus, joka on sallittu? Onko siellä vain yksi tarina, paradigma? Vai sallitaanko siellä oikeasti semmoinen niin kuin avoin keskustelu, jos jollakin on perusteltuja mielipiteitä, otetaanko ne vakavasti vai nähdäänkö ne lähtökohtaisesti arvottomina tai väärinä. Mä näen, että tosi tärkeää on nykyaikana, että kun on erilaisia henkisiä ryhmiä, että ne olisi oikeasti avoimia ryhmiä, joissa on aidosti mahdollisuus esittää erilaisia mielipiteitä ja myös ristiriitaisia näkemyksiä, koska jos se ei ole sallittu, niin semmoinen henkinen ryhmä voi herkästi lähteä polulle, joka onkin vinoutunut, jossa nähdään asiat vain siitä yhdestä totuudesta lähtien. Totuuslainausmerkeissä. No, se yksi meidän kaikkien haaste on, että kuinka kulkea sitä viisauden matkaa joka päivä ja aloittaa joka päivä uudelleen. Se, että kerran tulee luennolle tai yhden kirjan, niin se voi olla hyvä alku, mutta yksistään niin se ei vie kovinkaan pitkälle. Et kuinka mä sitten pidän sitä innostusta esillä, kuinka mä pidän sitä prosessia aktiivisena. Ja ehkä yksi tärkein näkökulma on, että pyrkii niin kuin sitoutumaan siihen prosessiin. Se prosessi itsessään alkaa kannattelemaan jossain vaiheessa, kun
oma ymmärrys lähtee syvenemään, kun tuo teorian käytäntöön ja huomaa, että tässähän on jotain järkeä ja alkaa saamaan sitä omakohtaista kokemusta, niin se antaa positiivista palautetta. Itse monesti käyttänyt sitä vertausta, että henkinen harjoittelu on ikään kuin kuntosalilla käymistä. Jos mä käyn kerran kuntosalilla, se on hyvä alku. Jos mä oikeasti haluan tuloksia, niin mun on sitouduttava treenaamaan säännöllisesti pitkiä aikoja. Mun on sitoutettava siihen, että mä huolehdin mun ruokavaliosta. Huolehdin myös, että se on riittävästi palautumista ja unta ja se kokonaisuus on kunnossa. Ja sitten mä näin tuloksia ajan kanssa. Kun mä alan näkemään niitä tuloksia, niin se vie eteenpäin. Henkisessä matkassa on ihan sama prosessi, mutta se voi viedä paljon pitempään kuin sen pari kuukautta. Kuntosaliharjoittelun tulokset alkaa näkymään hyvin parissa kuukaudessa. Nyt me puhutaan ehkä vuosien prosessista. Ja sen takia niin varsinkin oikeastaan niin kaikissa vaiheissa niin on tärkeää, että kuinka mä niin ruokin sitä omaa innostusta, kuinka mä ruokin sitä omaa motivaatiota, koska se motivaatio ei ole stabiili, vaan se vaihtelee. Ja yksi, mikä omaa motivaatiota ruokkii, on se, että löytää sellaisia ihmisiä, jotka puhuvat tai kirjoittavat näistä asioista. Että löytää semmoisen yhteisön ja ryhmän, joka kannattelee sitä prosessia. Ja sitten mulle henkilökohtaisesti nämä matkat, mitä mä olen tehnyt Intiaan ja Eurooppaan ja Amerikkaan, muissa Afrikassakin on kerran käynyt. Eli ne on ollut tosi tärkeitä kokemuksia ja ne on ruokkinut sitä motivaatiota ja innostusta ja auttanut näkemään. Ei ole pakko lähteä Suomesta kovinkaan kauas. Täällä on kaikki tavallaan mahdollisuudet olemassa täälläkin. Ainakin itse olen kokenut sen tosi tärkeänä. Mä olen aikaisemmin paljon puhunut siitä päivittäisestä meditaatiosta ja sen merkityksestä. Meillä on ne muodolliset harjoitukset, mitä mä teen ehkä yleensä aamulla. Sitten on se jatkuva mielen harjoittaminen, mikä kulkee niin pitkin päivää matkassa, epämuodolliset harjoitukset. Ja mä tarvitsen ne molemmat. Kun puhutaan tiedon matkasta niin, tai sen viisauden kehittämisestä, niin mitä teosofiassa myös korostetaan on se, että meidän on opiskeltava jatkuvasti. Ja se tarkoittaa, että mulla on joka aamu hetki aikaa lukea. Ja mä oikeasti käytän aikaa siihen kirjallisuuden tutkimiseen joka päivä. Sen ei tarvitse olla pitkä aika, tuo 30 minuuttia sanotaan yleensä, että se olisi niin kuin hyvä olla suurin piirtein sen verran, se on vain suuntaa antavaa. Ja mä itse koen, että se pitää mieleen niin kuin suuntautuneena niitä syvällisempiin kysymyksiin niin kuin kohdistautuneena. Mulle siitä on tullut helposti rutiini, kun olen aina tykännyt lukea, olen ollut utelias. Tämmöisen rutiinin kehittäminen on ollut itselle varsin helppoa. Mulla on siinä samalla syön aamupuurua, juon aamukahvia ja lueskelen jotakin henkistä kirjallisuutta siinä samalla. Kaikki ei ole välttämättä samalla tavalla suuntautuneita. Jotkut joutuu ehkä ponnistelemaan, että saa semmoisen lukurutiinin kehitettyä. Sanotaan kuitenkin, että jos ruokkii lähteä uutta rutiinia luomaan, niin vie 3 viikkoa, kun se tekee säännöllisesti, että se alkaa muuttumaan rutiiniksi. Eli se aloittaminen on aina vaikeaa, mutta kun jaksaa jatkaa sitä
riittävän pitkään, niin se muuttuu helpommaksi. Mutta voi myös olla, että tämä ei sovi kaikille ihmisille. Kaikki ihmiset ei ole lukijoita. Et sitten heidän täytyy löytää muita keinoja, että kuinka hän pitää sitä prosessia aktiivisena. Seuraava vaihe, tai ehkä yksi asia tässä on kärsivällisyys itseä ja myös niitä olosuhteita kohtaan. Se, että on kärsivällisyyttä, niin mä näen, että se on jo itsessään niin kuin viisauden ilmenemismuoto. Ja hirvittävästi tarvitaan kärsivällisyyttä suhteessa itseen siitä, että se oma prosessi etenee hitaasti ja välillä tuntuu, että mä en opi yhtään mitään. Kuitenkaan semmoinen itsensä moittiminen ei yleensä vie eteenpäin. Okei, mun pitää pystyä tarkastelemaan itseään ja omaa toimintaa kriittisesti, mutta aika monella meistä niin siihen tulee mukaan viha itseä kohtaan. Että mä tuomitsen itseni jollakin tavalla. Ja jos mä en pysty semmoiseen neutraaliin tai jopa ystävällisiin itsekritiikkiin, vaan se menee sinne niin kuin vihan puolelle, niin siitä tulee semmoinen taakka, joka paremminkin vie voimia ja estää sitä prosessia. Eli mä tarvin myötätuntoa myös itseäni kohtaan. Sitten on myös huomioitava, että olosuhteet vaihtelevat. On eri asia tehdä henkisiä harjoituksia silloin, kun täytyy huolehtia vain itsestä. Ei ole esimerkiksi lapsia, joissa täytyy huolehtia. Joskus taas elämä on tosi kiireellistä, on paljon vaan vastuuta ja hyvin vähän aikaa löydettävissä. Ja silloin mun pitää pystyä jotenkin sopusoinnuttamaan ne omat ponnistelut sen nykyisen elämäntilanteen mukaan. Mä teen tässä hetkessä sen, mitä mä pystyn. Mä koitan löytää sille omalle prosessille aikaa, vaikka mun elämäntilanne olisi kiireellinen, mutta mitä se käytännössä on kussakin elämäntilanteessa, niin se vaihtelee. Mutta tärkeintä on, että mä pidän sen prosessin aktiivisena, vaikka olosuhteet vaihtuisi. Hirvittävän tärkeitä on myös nämä erilaiset henkiset ryhmät. Ainakin olen kokenut ne monella tapaa tosi tärkeinä. Joskus on sanottu, että tämmöisessä sopusointuisessa ryhmässä niin me voimme kehittyä 10 kertaa nopeammin kuin yksi. En tiedä, pitääkö se paikkaansa. Ja se, minkä mä oon kokenut, että silloin kun se ryhmä toimii hyvin, niin siitä syntyy ikään kuin semmoinen noste tai spiraali. Että ajatus lähtee niin kuin nousemaan ja mun ajattelu onkin korkeammalla tasolla kuin mitä se on niin kuin yksin ollessa. Mä tarvitsen sen tiedon myös, yleensä tarvitsen sitä muiden ihmisten apua myös siinä vaiheessa, kun mä yritän saada vietyä sinne niin kuin omaan käytäntöön. Et jos mä yksin teen sitä tutkimusmatkaa, sitä tieteellistä tutkimusta, oman elämän tieteellistä tutkimusta, niin on aika hankala, jos ei ole tutkimusryhmää ympärillä. Eli mä tarvitsen semmoisen porukan, jonka kanssa mä pystyn aidosti keskustelemaan niistä mun kokemuksista ja ajatuksista. Ja myöskin sen sisäisen prosessin ylläpitäminen niin vaatii sen sosiaalisen tuen. No, mistä tämmöisiä ryhmiä löytää? Joskus se voi olla teosofinen loossi tai opintopiiri. Mutta aina ei löydy sellaista niin omalta paikkakunnalta tai siis joskus se ryhmät, mitä on niin tarjolla, niin ei sovi siihen omaan tarpeeseen. Mikään ei estä sinua perustamasta omaa ryhmää, omaa opintopiiriä. Tämä on asia, minkä kanssa täytyy tehdä yleensä töitä. Tällainen ryhmän muodostuminen niin ei tapahdu itsestään, vaan täytyy aktiivisesti hakea niitä kontakteja, löytää se oma verkosto. Ja sitten kun on löytänyt sen ryhmän, niin se
vaiva ei lopu silloinkaan, vaan sitten pitää aktiivisesti työskennellä se, että se ryhmä pysyisi niin toimivana ja aktiivisena. Joo. Tämä on tiedon joogan joitakin aspekteja. Tiedon joogan ajattelu ja älyllisen ponnistelun kautta tapahtuvaa niin sisäisen muuntumisen polku. Ja se ei ole pelkästään sitä, että mä opettelen jotakin uusia asioita, vaan sitä, että se oppilas muuttuu itse siinä prosessin matkassa. Ja lopulta tämän joogan tavoitteena on sitä, että mieli muuntuisi siten, että henkinen valo voisi sitä valaista. Se on henkistä viisautta. Kiitos.